Iljetaan arvon ihmiset, missä on striimi? Missä on striimit? Erittäin paljon tervetuloa Luupuuron pariin. Tää on siis tämän kanavan se tylsä sarja, missä mä vaan puhun. Tässä ei ole mitään skriptattuja vitsejä eikä mitään hauskoja juttuja, vaan tää on vaan sitä, kun meikäläinen pöllisee asioista. Ja mä ajattelin, että ihan ensimmäinen asia, mistä meidän täytyy puhua, on se, että mitä niille hemmetin striimeille tapahtuu? Tosiaan, monet on saattanut huomata, ne kaikki kolme ihmistä, jotka on seurannut striimejä Twitchissä, on saattanut huomata, että viimeisimmästä striimistä on aikaa. Kuinkahan paljon? Aika monta kuukautta, let's be real. Joten, mitä on tapahtunut? Ne, kuitenkin mä yritin alun perin pitää niissä striimeissä jonkunnäköisen muka aikataulun, että niitä tulisi tyyliin joka viikko tai joka toinen viikko, mutta kuten huomataan, niin näin ei ole käynyt. Tosiaan, mennään suoraan asiaan. Elikkä, striimeille kävi yksinkertaisesti niin, että musta vaan tuntui, että ne ei ole sellainen asia, mitä mä itse pystyn tekemään. Et mun mielestä, vaikka mulla on ollut tosi hauskaa kuitenkin niiden kanssa, ja varsinkin ne, missä mä olen ollut kaveriporukalla tekemässä, että jos nää True Worlds Minecraft-serveristriimit ja kaikki tällaiset, on ollut oikein mukavaa puuhaa, mutta en mä niistä vaan saa tällaista niin kun sisällöllistä innostusta. Mun enemmän mun juttu on se asioiden käsikirjoittaminen, tällainen suunnittelupohjainen tällainen, että mä oon pyrkinyt siihen, että mä teen just sellaista sisältöä, kun mä itse haluan. Ja musta tuntuu, että striimi ei ole tällä hetkellä sellaista, mitä mä haluan tehdä. Varsinkin kun alun perin tarkoituksena oli, että striimeistä sitten tulee niin kun kokoelma, kompilaatiosysteemi sitten YouTube-kanavalle, josta ne voi sitten katsoa, jos missä striimin ja niin poispäin. Asiahan on niin, että kanavan sisältökin on kokonaisuudessaan muuttunut, että mä itse en halua enää tehdä sellaisia perus gaming-systeemeitä. Että mä haluan enemmän keskittyä, kuten varmasti on näkynytkin, niin mä en oo pistänyt kauheasti mitään gamingia ulos viime aikoina. Pitkään aikaan oikeastaan viimeisin taitaa olla joku, just se True World Stream-kompilaatio luulisin, ellen väärin muista. Mutta kuitenkin oon pyrkinyt enemmän tekemään tällaista käsikirjoitettua sisältöä. Tällaista komediaa ja random shittiä, sellaista perussäapaa. Mutta mä itse koen, että mä tykkään siitä enemmän, joten vaikka niitä gaming-videoita on, niistä on moni pitänyt, niillä on ollut paljon katsojia, ja mä oon itse ihan nauttinut niiden tekemisestä, ja niissä on ollut ihan hauskaa saada sitten vähän kavereitakin mukaan tähän menoon. Meillä on ollut oikein hieno niiden kanssa. Mutta musta vaan tuntuu, että mä en halua tehdä pelkästään sellaista, välttämättä ollenkaan. Et mä olen toistaiseksi lopettanut niiden tekemisen kokonaan ja keskittynyt vaan näihin käsikirjoitettuihin juttuihin. Vaikka niiden tekemisessä menee aika kauan yleensä, tälläkin hetkellä mä olen Twitterissä ainakin tiisaillut seuraavaa isompaa videota, joka on ollut aika kauan tekeillä. Siinä on kaikki valmista, mutta kun mä saakelle olen niin hidas editoimaan sitä, että ainut syy, mikä siinä kestää, on se, että mä olen vaan niin hemmetin hidas mies. Mut ei se haittaa. Mun mielestä mut tulee paljon parempi mieli siitä, kun mä pistän just sellaista varaa, kun mä itse haluan. Toivottavasti porukka ymmärtää. Ei siinä mitään, jos ette ymmärrä. Ei tarvi, ei oo pakko. Kyllä mä täällä silti oon. Tähän väliin mä haluan shoutouttaa mun kakkoskanavaa Xantain Vevoa. Yleensä, kun mulla on tällaisia pitkiä editointiprosesseja, niin kuin nyt tää tämänhetkinen tuleva isompi video, niin sillä välin mulle tulee tällaisia random shitposteja tonne kakkoskanavalle, ja se kanava on kokonaan omistettu, kun siinä mielessä, missä Xantain on enemmän tällainen hallittu kanava, ja mä enemmän kontrollaan, millaista sotkua mä laitan sinne. Mulla on tietyt kriteerit, vaikka pienet onkin, että mitä mä laitan sinne. Niitä Xantain Vevo on sitten sellainen täysromukoppa, mihin tulee kaikki ihme shitpostit, mitä mä oon keksinyt kahdelta aamuyöllä, kun mä oon vetänyt liikaa suklaata. Ja on petänyt kalviakko. Seppo Numminen Kuhmalahdelta tässä taas, terve! Yeah. Joten jos sellainen kiinnostaa, niin kannattaa tilata. Se on aika järkyttävä sekamelska soppakanava. Ei mulla varmaan sitten muuta tältä erää. Kiva, kun ootte siellä vielä. Jos päästään 100 subajan, niin tosiaan kasviriviiliä on tiedossa. Mitähän mun sitten piti sanoa?
Skriptaaminen on niin paljon yksinkertaisempaa, kun ei tarvi miettiä, mitä sanoo. Sit käy tälleen, ja sit jää vaan tälleen. Suosittelen ostamaan. Tälleen kivaksi loppukevennykseksi mä ajattelin, että me voidais katsoa, mitä löytyy meikäläisen aivan ensimmäiseltä YouTube-kanavalta. Mulla on ollut aika paljon kanavia mun YouTube-urani aikana. Ja vanhin niistä on tämä. Kuten me voidaan katsoa, tää on tehty vuonna 2012, eli mä olen silloin ollut 12. Joten kanavan sisältö on varmaan just sellaista, mitä voi olettaa 12-vuotiaalta suomalaiselta ihmiseltä. Zoomataan se vähän, niin näkee vähän paremmin. Siis, okei, mihin se meni? Vähän taappäin. Tossa. Kattokaa tota. Siis, kattokaa tota. Mikä profiilikuva tää on? Miksi siinä on oranssi trollface? Ja se on jotenkin huonosti copypastettu johonkin tollaseen hiton juttuun. En käsitä. Tää on just jotain sellaista, mitä 12-vuotias meikäläinen voisi tehdä. Ja niin se on näköjään tehnytkin. Xanmana oli tosiaan tämän mun nimen alkuperäinen toi kirjoitustapa, kunnes siitä sitten tuli Xantain jotain aika monta vuotta sitten. Luetaan vähän kanavan descriptionia, mitä siellä lukee. Gaming videos from Finland. I'll try to make videos with English language, but if I do a Finnish video, I can add English translations. Kattokaa nyt, mä olin jo pienenä hitto valmiina tekee tästä kunnon internationaalia hommaa. Me oltiin menossa niinku koko maailman tietoisuuteen. Mitä me halutaan tätä tietää, että millaista videota täällä on? No täällähän on ainoastaan yksi vaivainen video, ja sen nimi on Top 4 Pokemon Battle Themes. Okei. Okay. 2 minuuttia pitkä. Mä en tiedä, miksi se on top 4. Yleensä porukka tekee niinku top 5 tai top 10, 20, 15. Miksi on 4? Mä varmaan halunnut erottua joukosta jotain. Me mennään internationaaliin. Ei mitään clickbaitia. Kuvakin, kuvahitto spoilaa varmaan jonkun teeman sieltä. En mä muista, mikä tässä kuvassa on. Tosiaan mä avasin sitä sen verran tonne. Sen takia siinä näkyy toi. En ole katsonut siis kokonaisuudessaan, että mä en halua spoilata itselleni, mitä sieltä tulee. Se tulee varmaan ole aika järkyttävä. Okei. Mitäs täältä löytyy? Mitä? En mä ehtinyt edes lukemaan noita. Hi and welcome to my top 4 Pokemon battle theme video. Ole hyvä vaan, kuinka kovaa tää tulee olemaan? En muista yhtään. Number 4. Hiton Windows Movie Maker, kaikki efektit. Eihän mulla nyt silloin mitään saakeleen Vegasia ollut 12-vuotias minä. En mä en rupea semmoista ostaa, enkä varsinkaan osaa piratoida sen ikäisenä yhtään mitään. Joten Movie Makerillä mentiin, kuulkaa, se on se kunnon softa. Mut katsotaas mitä täältä tulee. Mikä on numero 4? Ei kun niin, ei saakele. Mulla on täältä hiton koneen volumet pois päältä niin, ettehän työ kuule yhtään mitään. Olenpa se retardi. Tän takia käsikirjoitetaan video. Tän takia mä en halu tehdä tämmöstä kontenttia enää. Mutta toi, okei, let's. Tosiaan. Frontier Brains Pokemon Platinum. Mä ostin Pokemon Platinumin joskus 100 vuotta sitten, ja se oli mun eka I have to say this is just perfect, ja Impact-fonttia violetilla. Toi Pokemon Platinum, mitä mä voin sanoa, aivan täydellinen peli, suosittelen. Ilmeisesti 12-vuotias minä on jo tiennyt, kuin mahtava se on, mut katsotaan, mitä täältä tulee. Okei. Numero 3, Comic Sans. Hitto, mikä huonosti kropattu kuva. Varmaan sitä Google Searchissa vaatetaan. Heatran Pokemon Pearl ja fontti vaan vaihtuu niin nopeasti, ettei mitään rajaa. Pretty good, isn't it? No. En mä tiedä, miksi tää on siellä 3. Okei, numero 2. Mikä se voi olla? Mitä nää kuvat on? Onks tää Team Plasma? En mä muista mitään. Team Plasma, Pokemon Black and White. En mä edes pelannut Pokemon Black and Whitea. Ainut syy, miksi mä tiedän Team Plasmasta, on varmaan mun kaveri, joka pelasi Pokemon Blackia. This really is cool. Niin. Well, now the first one. Number one. Mikä se tulee olemaan? Giratina! Giratina! What the fuck?
miksi? No yllättäen Pokemon Platinumista. Thanks for watching everybody. What was your favorite? You can write it in the comments. No mitäs siellä kommenteista löytyy? Ei yhtään mitään. Paska video LMAO. Tämmöstä se 12V Xantain väänsi. Okei, on tää aika kova. Pitäisikö subaa tää? Tää olisi sen eka subscriberi. Kyllä mä subaan tän. Please subscribe. Joulukuun 6.2012. Miettikää. Mit normaalit ihmiset tohon aikaan tyyliin tekee jotain jouluaiheesta varmaan, en mä tiedä. Minä uppaan saakele. Top 4 Pokemon Battlet hemeen. Kui siistii, hei. Miksi ton hampaat on keltaiset, by the way? Mä, tässä on niin paljon asioita, mitä mä en vaan niin kun käsitä. Mut tällaista tällä kertaa, I guess. Kiitos Luupuuron liittymisestä, ei mulla oikeastaan muuta täällä oo. Seuraava video on tulossa. Katsotaan, kuinka kauan sen editoimiseen menee. Ei siitä ikuisuusprojekti tuu, näin mä sanoin, kun mä aloin sitä työstää. Ja aika hitomoinen ikuisuusprojekti siitä on tullut, mut kyllä se tulee, kyllä se tulee. Stay tuned. Kuitenkin tämänkin video editoimiseen tulee menee joku 100 vuotta. Miksi mun pitää olla niin vammainen? Niin! Jotta ihan täysin mental breakdowni jää, niin subatkaa, jotta saadaan toi review mun ruukukasvista, joka näkyy tossa aiemmin. Ja syökää ruokaa. Moi moi! Xantain.